Tervetuloa tutustumismatkalle Lahden kaupungin kirjastoon. Meillä on ilo kertoa sinulle, että Lahdessa on pääkirjasto, 8 lähikirjastoa ja 2 kirjastoautoa. Lähin kirjastosi tai kirjastoauton pysäkki saattaa olla vain lyhyen kävelymatkan päässä kodistasi. Pääkirjasto sijaitsee keskustassa kaupunginteatterin naapurissa. Lähikirjastot ovat eri kaupunginosissa Ahtialassa, Jalkarannassa, Kärpäsessä, Launeella, Liipolassa, Mukkulassa, Nastolassa ja Renkomäessä. Kirjaston henkilökunta on töissä sinua varten. Opastamme laitteiden käytössä ja autamme tiedonhaussa. Kysy rohkeasti, jos tarvitset apua. Kirjastojen aukioloajat ja sijaintitiedot löydät verkkosivuiltamme lastu.finna.fi. Lastu, kuten me kirjastolaiset sitä kutsumme, on monipuolinen verkkokirjasto. Verkkokirjastosta löydät kirjastojen kotisivujen lisäksi kattavan valikoiman e-aineistoja. Lainojen uusiminen sekä aineistojen ja tilojen varaaminen onnistuu myös helposti verkossa. Käy ihmeessä tutustumassa. Lastu on muutakin kuin verkkokirjasto. Lahden kaupungin kirjasto kaikkine toimipisteineen on yksi Päijät-Hämeen kirjastokimppaan kuuluvista kirjastoista. Yhdessä muodostamme lastukirjastot. Sinulle siitä voi olla hyötyä, sillä lastukirjastojen kirjastokortti käy kaikissa kirjastokimpan kirjastoissa. Meillä on yhteinen, jaettu kokoelma, joten voit lainata, palauttaa tai varata aineistoa kaikista kirjastoista. Joskus voi tulla hetkiä, kun tarvitset rauhallista tilaa opiskeluun tai ryhmätöiden tekemiseen. Tule silloin kirjastoon. Pääkirjastosta voit varata kokous- tai ryhmätyöhuoneen, tutkijahuoneen tai voit työskennellä opintotilassa tai hiljaisessa tilassa. Lähikirjastoissa on usein rauhallista ja useassa lähikirjastossa on monitoimitila, jonka voi varata työskentelyä varten. Useimmat tiloistamme ovat varattavissa verkossa osoitteessa lahti.timmi.fi. Kaiken lisäksi tutkijahuoneita ja auditoriota lukuun ottamatta tilat ovat maksuttomia. Palataanpa kuitenkin hetkeksi Lahden pääkirjastoon. Oletko aina halunnut opetella soittamaan pianoa tai haluaisitko äänittää omaa musiikkia? Se onnistuu Lahden pääkirjaston musiikkiosastolla toisessa kerroksessa sijaitsevissa harrastehuoneissa. Pelihuoneessa voit ottaa rennosti konsolipelejä pelaillen. Pianohuoneissa voit soittaa pianoa tai tuoda mukanasi jonkin muun soittimen. Studiossa on musiikin tekemistä ja äänitystä varten hyvät ohjelmat. Editointihuoneessa voit muokata kuvia ja videoita ja 3D-tulostimella tulostat omat 3D-mallisi. Lähikirjastoissa erityistä on omatoimiaika. Kun pääkirjastot tai lähikirjastot ovat kiinni, voit suunnata lähikirjastojen omatoimiajalle. Omatoimiaika on joka päivä aamukuudesta palveluajan alkamiseen saakka sekä palveluajan päätyttyä kello 22 saakka. Omatoimiajalla pääset kirjastoon kirjastokortilla ja siihen liitetyllä PIN-koodilla. Muistathan käyttäytyä omatoimiajalla asiallisesti ja puutu, jos huomaat, että joku toinen ei osaa tehdä niin. Meillä kirjastossa on tarjolla niin paljon kaikenlaista, että yhteen videoon ei kaikki mahdu millään. Kysy lisää, jos olet kiinnostunut liikuntavälineiden lainaamisesta, kausikorteista, soittimien lainaamisesta, lautapeleistä tai konsolipeleistä. Jos sinulla on haasteita lukemisen kanssa, voimme tarjota apua Celia-palvelun kautta. Celia on lukemisesteisille tarkoitettu palvelu. Tervetuloa kirjastoon. Opastamme, autamme ja kerromme lisää.